Jaa, niin e-passi ja Edenredi. Kyllä mulla vielä tili niihin palveluihin on, mutta ei ole aikapäiviin ollut käytössä itsellä maksutapana, enkä niitä mainosta. Eli en käytä nykyisin enää Timmaa tai e-passia tai Edenrediä, ja syy on mun kannalta simppeli, eli siitä kerrostuu niin valtava määrä semmosia pieniä kuluja, että se tuntuu ikävältä pienen ammatinharjoittajan liikevaihdossa. Ja mulla voi käydä ehdottomasti hieronnassa, jos on e-passi, ja mun suositus on aina ennenkin ollut, että nämä liikuntaedut käytettäisiin siihen liikuntaa. Ajattelepa, mikä tahansa liikunnallinen harrastus, ei sen tarvitse olla mitään hyroksia tai crossfittiä tai punttista, ihan mikä tahansa, mikä on hauskaa ja liikunnallista, niin harrastapa sitä vuosisäännöllisesti, niin ne hyödyt kaikkeen hyvinvointiin on niin valtavasti suuremmat kuin ne 2 tai 3 hierontakäyntiä, mitä sillä samalla summalla voisi saada yhtä aikaa, niin ehdottomasti ne hyödynnetään sinne liikkumiseen, ja sitten hieronta hoidetaan muuten näillä aatoksilla tähän päivään.